Meillä ihmisillä on lukemattomia pelkoja ihan niistä perinteisistä korkean paikan kammoista aina hyvin erikoisiin hiusten, peilien tai vaikkapa silmien avaamisen pelkoon. Pelko on yksi niitä ihmisen yleisimpiä tunteita. Sitä voi yrittää peitellä, mutta suurimmasta osasta sen näkee kuitenkin heidän tahattomista eleistään. Pelko nostaa sydämen sykettä sekä fyysisiä valmiuksia mahdollista pakenemista varten, ja osittain tämän tunteen avulla me ihmisetkin ollaan kyetty selviytymään maan päällä näinkin pitkään. Yleensä meidän ihmistä on helpompi pelätä asioita, jotka on meille itsellemme jollain tapaa tuntemattomia, tai me tunnetaan jotain epävarmuutta sitä asiaa kohtaan. Ja näitä asioita meillä ihmisillä voi olla loputtomat määrät. Numeroiden pelko, kylpemisen pelko, kukkien pelko, tanssimisen pelko, se tuhannen reikäpelko, josta mä en edes halua laittaa mitään kuvaa. Lukemattomia erilaisia pelkoja. Ja se, mitä me tullaan tällä videolla nimenomaan käsittelemään, on jotain sellaista, mitä mä oon jonkun aikaa jo epäillyt, että mulla itellä saattaisi olla. Ja ehkä se löytyy myös sulta, mutta sä et vielä edes tiedä sitä. Kuten ehkä muistatte, mä oon aiemmin tehnyt videon megalofobiasta, eli suurten asioiden pelosta. Tällöin mä analysoin, että mä en varsinaisesti pelkää lentokoneella lentämistä, vaan itsessään sitä tuhannen lentokonetta! Nuo massiiviset alukset näyttää musta vaan todella kuumottavilta lähietäisyydeltä, mutta itsessään se lentäminen on kumminkin aika kesyä. Tuossa samaisessa videossa mä kerron teille mun omasta vedenpelostani, ja silloin tosi monet teistä kommenteissa kertoo, että mulle saattaa olla mahdollisesti talassofobia. Ja se siis tarkoittaa syvien merien pelkoa ja sitä, että mitä kauheuksia sieltä saattaa löytyäkään, mistä me ihmiset ei edes tiedetä. Ja joo, ehkä jotain sellaista, mutta viime aikoina mä oon löytänyt kuitenkin jotain, minkä mä veikkaan oleva vielä lähempänä sitä todellista syytä, sitä todellista pelkoa, mikä mulla taitaa olla. Yksi tämän päivän uusia pelkoja on mekanofobia, eli koneiden pelkoa. Ja mä en tarkoita kuitenkaan kaikkia koneita, vaikka joillakin kaikki koneet pystyy luonnollisesti herättää pelkoja, mutta esimerkiksi mä tarkoitan jotain mekaanisia nukkeja, animatronikseja, jotain Five Nights at Freddy's kaltaisia kuumottavia olioita. Mä muistan aikanaan traumatisoituneeni Linnanmäellä siinä, mikä se on, Vekkula-niminen kauhutalo tai jotain, ja siellä oli jossain pleksin takana tyyli joku pelle, joka kääntyy sille hiljaa sua päin ja sanoo: "Terve!" ja kääntyy takaisin. Siis aivan hirveä asia! Kuulostaa mitättömältä, mutta sellainen eloton asia, joka yhtäkkiä sanoo jotain, niin se kriippaa mua aivan käsittämättömästi. Mä väittäisin, että huvipuistojen kummitusjunissa osa noista mekaanisista möröistä on aivan kamalan näköisiä. Mutta itsessään, mä en nyt vielä viittaa tähänkään, mutta mitä, jos me yhdistetään mekanofobia veden kanssa? Mitä me saadaan? Submekanofobia. Kyseessä on siis vedenalaisten ihmisten tekemien koneiden pelko. Tällä asialla mä tarkoitan kahta asiaa, ja niistä molemmat saa musta aikaan kylmiä väreitä. Ensimmäisessä esimerkissä puhutaan esimerkiksi laivojen hylyistä, jotka ovat veden alla. Erityisesti Titanic-videota tehdessä mua kriippasi jatkuvasti yllättävänkin paljon nämä kuvat sen hylystä veden alla. Mä en oikeesti tiedä minkä takia. Eihän tuo alus voi sulle tehdä mitään, kun se on siellä veden pohjassa, mutta silti siihen liittyy jotain outoa tunnetta. Tuo on se legendaarinen laiva, jonka päällä koettiin niin paljon dramaattisia hetkiä, että mua jotenkin tuntuu epämiellyttävältä nähdä se nyt kyhnöttävän paikallaan meren pohjassa, keräten kaiken maailman meribakteeria itteensä ja ja miten lentokoneesta saadaan vieläkin pelottavampi? Laitetaan se veden alle. Mua puistattaa kattoa noita. Mä veikkaan, että siihen liittyy jotain epämääräistä pelkoa, että mitä jos siellä sisällä on jotain vaikka kelluvaa ruumista tai mitä mysteerejä tuohon alukseen liittyy, mistä me ei tiedetä vielä tänäkään päivänä. Ja se vielä pelottavampi submekanofobian muoto on ne tuhannen huvipuistossa löytyvät animatroniksit, jotka on veden alla! Ah!
te ette ees tajua, miten paljon mua kuumattaa nuo tuhannen vesimyröt narskuvineen äänineen. Kuvitelkaa, kun teidän pitäisi osana vaikka teidän työtä huoltaa noita vedestä nousevia robotteja sekä muita koristemörköjä. Vaikka ne ei tietenkään voi tehdä sulle mitään, silti se niiden läsnäolo ja niiden lähellä oleminen kuumottaa aivan käsittämättömästi. Mä en koskaan vois hypätä samaan veteen, missä nuo möröt lilluu, jos mun paljas jalka koskisi niitä vahingossa veden alla. Mä kuulisin varmaan jokin sokkihalvaukseen! Ja kai tähän pelkoon liittyy myös osittain se, että nuo vedenalaiset asiat on niin luonnottomia. Ne on selvästi erilaisia ja luontoon kuulumattomia, että ne saa aikaan epämiellyttävän tunteen. Ja ajan saatossa niistä tulee vaan entistä hirveämpiä, jos ne tyyliin alkaa vähän ruostumaan, liike hidastuu ja narskunta lisääntyy. Aivan kauheaa. Ja okei, tässä esimerkissä yhdistyy myös megalofobia. Mutta kuvitelkaa, kun te istahdatte laitteeseen ja näette tän näyn teidän eessänne. Mun on tätä videotakin katsoessa pakko sulkea silmät. Eihän tuo palas tietenkään voi tehdä mitään, mutta aivan yhtä lailla se on hirveä näky. Se, että huvipuistoihin on yritetty luoda vaikkapa muovisia pelottavia vampyyrikoneita, se ei ole ihan osunut maaliin, mutta sen sijaan ne on onnistunut luomaan täysin uuden pelon meidän generaatiolle. Kun mä meen kummitusjunaan, mua ahdistaa nimenomaan ne mekaaniset möllit, eikä ne asiat, mitä ne alun perin on luotu edustamaan. Niiden korkeat, toisinaan rätisevät äänet säikäyttää, ja niiden koneiden elottomat hivenen liikkuvat kasvot herättää sellaista tunnetta, mitä mä en oikein osaa sanoin kuvailla. Ja täysin random shoutoutti Mario Odysseyn ankeriaat! Teidän takia mä en voinut pelata tuota peliä täysin ite läpi, vaan mun piti literally antaa kapula Koiviston Samille, että se menee mun puolesta nuo ankeriaskohdat läpi. Mä en edes vitsaa, kysykää vaikka Samilta. Joten nyt mä oon entistä tarkemmin kartoittanut mun pelkoa, joka on sekoitus megalofobiaa ja submeganofobiaa. Mä en oikein tiedä, mitä mä oon mieltä tästä mun omasta löydöstäni, mutta sanotaan ainakin näin, että mä en vieläkään jatkossa mene mielellään huvipuistossa kummitusjuniin. Mutta kertokaahan te kommenteissa, olitteko te ikinä kuulleet tästä pelosta? Herättikö teissä tää jotain epämiellyttävää tunnetta? Ja mitkä asiat ylipäätään sussa saa aikaan kylmiä väreitä? Kerro ihmeessä. Eipä mulla mitään muuta tähän hätää. Me tullaan olemaan seuraavassa videossa. Nähdään siellä.